Moi Hanna. Moi. Moi. Mitä kuuluu? No mitäs tässä ei? Ihan hyvä. Tervetuloa Helsinkiin. Kiitos, kiitos. Isoon kaupunkiin. Isolle kirkolle. Niin. Niin. Mistä sä olitkaan lähtösi alun perin? Mä alun perin lähtisin Eurasta, noin, joka on vähän pienempi paikka kuin Helsinki. Sillä ei tosiaankaan ole yhtään, sillä ei ole yksiäkään liikennevaloja itse asiassa koko Eurossa. Noniin. Mä oon siellä aloittanut pelaamaan Euron pallossa ja tällä hetkellä Turussa, Turun palloseurassa. Miten sä kuvailisit jenkkiläistä futiskulttuuria? Miten mä kuvailisin jenkkiläistä futiskulttuuria? No se eroaa kyllä aika paljon niinku niin suomalaisesta futiskulttuurista ainakin silleen, mä olisin siellä yliopistojoukkoissa olin pelaamassa, niin siellä se näkyvyys esimerkiksi naisten futikselle oli tosi iso ja sille oli aika arvostettu myös jollain tavalla ja niin kuin, niin sitä myös puhuttiin silleen, että kun me pelataan futista ja se on niin, kuin niin hienoa ja kun naiset pelaa futista, sitä oikein tuotiin sille esille koko ajan. Suomessa mun mielestä mennään oikeaan suuntaan koko ajan, mutta vähän ehkä on vähän näkyvyyttä tällä. Onko naisten liiga kovempi sarja kuin se Jenkkien yliopistosarja, missä olet pelaa? No ne alkusarjan pelit ei ollut mun mielestä yhtä kovia meillä siellä yliopistossa, mitä naisten liigassa on, mutta sitten kun ruvettiin pelaamaan niitä periaatteessa niin kuin konferenssin lopputurnausta ja sitten koko maan lopputurnausta ja karsintapelejä, niin ne rupesi olemaan kyllä tosi kovia pelejä. Aika vaikea verrata. Riippuu tietenkin, mitä joukkoja tulee vastaan. Et oli kovempia joukkoja ja sitten oli myös heikompia joukkoja. Miten paljon treenaatte viikossa? Meillä on 4 aamutreenit ja sitten meillä on 4 iltatreenit. Eli 8 kertaa viikossa. Sit plus peli? Plus peli päällä. Se on aika paljon. Se on tosi, tosi paljon. Ja sitten kuitenkin suurin osa jengistä käy duunissa, eikö vaan? Joo, duunista ja sitten koulussa. Et sekin on, no ei tietenkään, meillä on ensin aamutreenit, tai mulla esimerkiksi ensin on aamutreenit, alkaa 7.50 ja loppuu sitten siinä jossain 9 jälkeen vähän, sitten menen 10 töihin ja sitten mä oon siihen 2-3 asti töissä ja sitten mä menen kotiin ja syön ja pakkaan toiset kavat mukaan ja sitten mä lähden iltareeniin. Kuulostaa aika tiukalta. Se on tosi tiukka aikataulu, mutta sitten on myös sellaisia, ketkä ei pääse aamureeneen, ne tekee ihan, niin just, ihan täyttä päivää. Et kyllä toi on niinku mun mielestä sille todella hyvä systeemi, että niin pääsee kaikki tekemään. Sä oot töissä? Mä oon töissä Mustissa ja Mirrissä. Mustin ja Mirrin sellaisella päävarastolla. Okay. Jos meitä ostaa jotain Mustista ja Mirristä, niin mä oon suurella todennäköisellä pakannut sen sinne laatikkoon ja lähettänyt sinne. Okei. Okay. En tiedä, pitäisikö sitten ruveta syömään koiran ruokaa? Voi olla. Tai kissan ruokaa. Mä kerään vaan niitä pieniä tavaroita. Säkin on vähän isoja. Et okay. Ei saa olla kato liian fyysistä, että jaksaa treenata. Niin. Mutta jos koira harjaa tai jotain tällaista lelua tai kaulapantaa tarvitsee. No mulla on ehkä tärkein, kun toi päivä on noin kiireinen, on se, että on välipaloja tarpeeksi, ettei ne välit niiden aterioiden välissä, ettei ne veny liian pitkäksi, koska sitten ei kyllä jaksa treenaa, eikä jaksa käydä töissä, jos ei syö. Onko sun koko ajan nälkä? On aina nälkä koko ajan. Kun se treenaa noin paljon, niin pakko on. Itse olisi silleen, että jos töissäkin ollaan lounalle, jolta jää ruokaa, niin mä olen silleen, että hei, jos et jaksa, niin koko syödä. Joo, mutta ja sitten sit pelipäivänä on tietty omat rutiinit varmaan kaikille. Mä syön joka aamu puuroa ja siihen sitten vähän jotain protskojauhetta mukaan. Ja sitten mä juon paljon maitoa ja sitten täytyy muistaa juoda paljon. Mutta mä oon sellainen, että mä syön puuroa aamulla peliaamuna ja sitten mä syön pastaa lounaaksi ja sitten mä lähden pelaamaan. Onko se aina pasta? On se aina pasta. Ja kuinka paljon ennen peliä? No mä syön oikeastaan, siinä on joku ehkä 3 tuntia, 2.5. Okay. Aika vähän? Joo. Mä oon todennut sen mulle tosi toimivaksi. Ja jaksaa sitten ne viimeiset minuutit hyvin. Kyllä.
Kyllä, kyllä. Että meillä on, että on myös sellaisia pelaajia, joiden on pakko syödä 4-5 tuntia ennen, että ei tunnu raskalta. Meillä oli itse asiassa Jenkeissä kiellettiin, tai ei nyt kielletty, mutta ei suositeltu pastan syömistä eri päivänä. Että se oli niinku, niinku, joidenkin valmentajien mielestä liian raskas niinku pelipäivä ateriaksi. Niin, no siinä on varmaan kaikennäköistä koulukuntaa, mutta kai se on, mä luulen, että se on kuitenkin eniten kyse siitä, että on niinku tottunut, niin, mihin itse siis on tottunut ja mihin itse luottaa. Joo, ja mulla oli siis tota, kämppis oli Hollannista, niin sehän veti sellaisia täytettyjä leipiä, missä oli sellaisia karkin näköisiä sokerikoristeita sisällä, niin se veteli niitä. Okei. Okay. Niitä ennen peliä ihan hyvin kulki, tai siis tosi hyvin, se oli kova kuntainen. Joo, joo. Että ovat sellaiset, niin kuin mitä puhuu itselleen niin kuin siinä alkuverryttelyssä ja ennen peliä, niin on sellaiset tietyt jutut, mitä mä toistan, että meillä oli, että on okay, tällä kaudella. Okei, mitä sä toistat? No, silleen, että mun niin kuin, käy läpi mielessä sellaisia hyviä suorituksia ja sitten niin kuin, sellaista itse, niin kuin itselleen puhumista, että mä oon hyvä jalkapalloilija ja nämä on mun vahvuudet ja että missä okay. kentäosa-alueella mä oon paras. Ja sanot sen ihan ääneen vai ihan silleen niin kuin hiljaa mielessä? Hiljaa, tai kovaan äänen mielessä. Kovaan äänen mielessä, just niin. Joo, ja silleen päättäväisesti. Okay. Me ollaan tällä kaudella nyt tota... Mistä sä oot oppinut tällaista? No, me ollaan tällä kaudella keskitytty enemmän nyt okay. vähän niin kuin mentaalipuolen harjoitteluun, että meillä on ollut tota... niin kuin urheilupsykologin kanssa ollaan käyty niin kuin, okay. niin kuin, että mitä niin kuin voittamiseen tarvitaan henkiseltä puolelta ja on kyllä ollut tosi hyvä juttu mun mielestä, okay. että siihen tota, että se on niin kuin ollut mun mielestä niin kuin tosi tärkeä juttu tällä kaudella, että Suomessa ehkä aika vähän keskitytään vielä tällä hetkellä tollaisiin mentaalipuolen juttuihin. Me tuntuu ainakin, että sitä ei tuoda ehkä niin paljon esille vielä, että oli ainakin meille tosi hyvä juttu mun mielestä kyllä. Sarjataulukossakin tällä hetkellä. Niin, että niin. Tota, että on, nyt on hyvä itseluottamus ja hyvä fiilis. Okei. Okay. Olette sitten niin kuullut joukkueena siellä yhtä aikaa? Joo, joo joukkueen ja sitten ollaan oltu yksilöinäkin. Okei. Okay. Okay. Aika hauska kuulla, että sellaista niin kuin on ollut. On, teille. On. Ja sitten ollaan just, että niin kuin, että mitä se vaatii multa, että joukkue voittaa, mitä mä voin tehdä joukkueen eteen. Ja jaettiin se niin kuin sellaisiin eri osioihin, että mitä se vaatii, niin kuin millaista työmäärää ja millä tavalla ja millaista henkistä sitoutumista ja millä tavalla. Ja niin just. Tosi hyvä, tosi hyvä. No, tota, tällä hetkellä semmoinen ehkä mun niin kuin lähin unelma on tulla niin kuin naisten liigan parhaaksi hyökkääjäksi. Okay. Eli tota, ja nyt varsinkin ainakin kun nyt oli pitkä loukkaantuminen takana, niin nyt se on niin kuin, että haluu saada niin kuin hyvän kauden ja hyviä suorituksia niin kuin tota, naisten liigassa ja omassa jengissä. Ja sitten tietenkin, tota, että kun naisten AMA-joukkueessa on noussut paljon nyt niin kuin joukkokavereita ja tai niinku vanha joukkokavereita ja tuttuja ja niinku oman ikäisiä. Ne on niinku semmoinen niinku olo, että kyllä se on niinku realistista, että täytyy tehdä paljon töitä, että totta kai sekin on niinku semmoinen tavoite, että pääsisi naisten omaan joukkueeseen pelaamaan tai pääsisi siihen rinkiin. Ainakin ja sitten tota, ja sit mä haluaisin pelata vielä ulkomailla, että ei ole niinku jenkkien jälkeen jos semmoinen olo, että en haluaisi enää lähteä kuin päinvastoin niinku, että okay. että haluaisin pelata vielä jossain muualla kuin Suomessa, okay. että se on varmasti missä maassa mieluita. No kyllä niin kuin Ruotsi ja Norja on sellaisia, missä nyt moni näistä AMA-joukkueen pelaa, niin on niin kuin ollut sellainen olo, mitä nyt on niin kuin kuullut muilta, että on niin kuin hyviä kokemuksia paljon. Joo. Tänään me ei olla menossa treeneihin. Ei. Vaan me ollaan menossa pelaajayhdistyksen hallituksen kokoukseen. Kyllä. Mun ensimmäinen sellaisen. Tai siis, missä mä oon ihan livenä paikalla. No niin. Tota, kerro vähän, miten sä päädyit pelaajayhdistykseen mukaan? Pieni poikana. Ai niin kuin hallitukseen? Niin. No tota, Anna Helenius soitti mulle tossa keväällä ja... Tai itse asiassa pisti ensin mulle Facebookissa viestiä. Et, joo. Että olisiks mä kiinnostunut lähteä niinku hallituksen toimintaan mukaan ja mulla oli silloin just loukkaantuminen päällä. Sitten mä olin vähän sen, että nyt on niin paljon tässä kaikkea, että on kuntoutusta ja muutenkin vähän stressiä nyt tästä, että kausi alkaa eikä ole vielä päässyt kunnolla treenaan. Ensin vastasin, että no, et en mä kyllä taida nyt, että tosi kiinnostava juttu, mutta en mä nyt kiitos, että on vähän huonoa aikaa. No sit se pisti vielä uutta viestiä perään ja sit toi Pihla ja Heidi soitti mulle. Yeah. Ja tuli niin vakuuttavat puheet, että sit mä päätin lähteä mukaan ja en ole katunut kyllä. No niin. Tota,
Mitä pelaajayhdistys sulla merkkaa? No sitä, että joku on aina niin kuin pelaajan puolella. Tai niin kuin viemässä niin kuin pelaajien etu eteenpäin ja turvaamassa niin kuin sitä. Että musta on jollain tavalla niin kuin tosi semmoinen tavallaan niin kuin semmoinen turvallinen olo. Että oikeasti sit, jos tarvii oikeasti apua joskus jossain sopimusasioissa tai ei niin kuin tiedä mitä tehdä, niin on aina joku kehottaa yhteyttä ja mihin soittaa. Niin. Et koska et aina on kuitenkin myös sellaisia niin kuin puolueellisia tahoja, että jos sä tarvit apua just vaikka jossain. Niin. Jossain sopimusjutuissa, niin ei voi aina niin kuin, ei voi tietenkin kysyä vaikka valmentajalta tai ei välttämättä voi kysyä joltain pelikaverilta tai vanhemmilta tai muutenkaan, ketkä eivät tiedä asiasta niin paljon. Oli esimerkiksi Jenkeissä se, että siellä on se amerikkalainen jalkapallo, urheilujohtamista ja markkinointia, niin totta kai koko ajan siinä oli niin kuin puheenaiheena erilaisia. Esimerkit oli aina niin kuin urheilumaailmasta. Niin sitten se, että jokaisella tunnilla puhuttiin no esimerkiksi NFL ja niin. Amerikkalainen jalkapallo. Niin sitten mä joskus erehdyin sit sanomaan, kun joku oli pitänyt sellaisen todella kiihkeän puheen niin kuin jenkkifutiksen puolesta. Niin erehdyin siinä vaiheessa sanomaan silleen, että niin, että eihän se ole missään muualla niin suosittua kuin täällä. Että eihän se ole niin kuin oikeastaan, että miettii vaikka futista, mikä on niin kuin selkeästi maailman suosituin. Niin kuin. Niin. Urheilulaji ja semmoinen, mikä yhdistää ihmisiä ja tuo ihmisiä yhteen ja jotain MM-kisoja katsoo niin kuin enemmän ihmisiä kuin Super Bowlia katsoo niin kuin 10 vuoden aikana. Sitten on semmoinen syvä hiljaisuus. Nyt mä olin vähän silleen. Mut siis ei mitään pois niin kuin jenkkifutikselta tietenkään, mutta niin kuin, että kai te ymmärrätte, että se on vaan niin kuin teidän juttu. Niin. Seuraavat pari tuntia sit oli sit vähän hiljempaa, koska sit päästiin siihen naisten futikseen tehdä naisten. Mutta siellä sai kyllä hyvin sellaisia tappeluja aikaiseksi. Ja niin kuin... No mutta oli varmaan hyvä haaste. Kyllä. Naisten putis on Jenkeissä tällä hetkellä iso juttu. Koska nehän voitti Niin varmaan suhteessa isompi kuin melkein missään. Niin, sitä just. Maailmassa. Kyllä. Naisten putiksen arvostus suhteessa miesten putiksen arvostukseen, niin Jenkeissä on varmaan tosi iso. Ja sielläkin se niin kuin futiksen arvostus nousee koko ajan. Siitäkin puhuttiin niin kuin paljon, että ne tulee vähän jälkijunassa tässä asiassa, tässäkin asiassa Jenkeissä. Se, että se, kun futis on niin kuin muualla, niin se niin kuin valtaurheilu ja kuningaslaji, niin siellä sitä ei olla ihan vielä sisäistetty siihen.